Voit sä antaa mulle paska? Ai, kiitoksia. Otat sä kahvia tai jotain? Ullako sulle tän kravatin on aikaisemmin sitonut, kun et vieläkään osaa? Älä. No, tää nyt on vaan tällainen väliaikainen ratkaisu. Kun tässä saman katon alla kuitenkin asutaan. Siis 209 siemisillä. Tanja, hei, odota. Tanja, mä ymmärrän sen ihan täysin, jos sä oot sitä mieltä, että mun pitäisi häipyä sun kodista. Tanjan takia. Tää Päivinen on tekopyhä paska. Ei tosiaan. Jos ei sitten joku älykääpiö taas laita 6 kiloa taskaan pönttöön. Ai niinpä tietysti. Ymmärrän. Sitten se vaan lähtee töihin ja jättää mut siihen yksin ihmettelemään. Supermarkettiin. Suoraan laitella leipomasta. Saanko huomauttaa? Mutta älä sä kuitenkaan rupee noihin hommiin. Veitsien ja partakoneen terien piilottelua vai? Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Voi saakeli! Tuletko sinä minulle vaimoksi? Sitä paitsi syön Sokeria 6 kiloa. jonka sinä omistat. Ismo, lopeta! Se peliriippuvuus ei ole ainut syy, minkä takia mä käyn siellä terapiassa. Ei. Seksi. Sepon luona. Siis tällaisen pikkupipin takia. Miten ihmeessä Lasse mukaan ei ole nähnyt sitä juttua, kun sun kuvaskin oli siinä ainakin näin isolla? No voisit sä pitää jotain ääntä, etkä hiippailla tolla tavalla ihmisiä säikyttelemään. No sanotaan nyt vaikka, että mä tulin järkiin ja tajusin sen, että mun on muutettava käytöstäni. En minä tiedä. Niin, varmaan. Ja koruja ja mekkoja ja kenkiä ja... Seppo Taalasmaa. Saanko huomauttaa? Reitti selvä. Anteeksi. Niin ja teille kans. Myönnä, että sulla on ollut suhde tämän Kristonkin kanssa. Ja ties vaikka olisi parasta aikaakin. Ja sen luokse se varmaan nytkin meet. Mä vaan rakastan sua. Harri sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. Mutta se on totta, kun mä kerroin siitä Maaritille ja Sepollekin. Sitä paitsi siitä on myynti-ilmoitus netissä. Se oli kauhean kalliskin. Rahantuloa ei voi estää! No minkä ihmeen takia? Jaha. Täällähän sä piileskelet. Haluut sä turpaas? Annekin. Hautajaiskahvia tässä juodaan. Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Ai jaha.